Tervetuloa kuuntelemaan Voimauttava työviikko-podcastia. Täällä puhutaan siitä, miten kiireen ja stressin keskellä voi rakentaa vahvempaa, palauttavampaa arkea askel kerrallaan. Mä olen Päivi, naisten valmentaja ja lempeän ajanhallinnan puolesta puhuja. Tämä podcast on sulle, joka haluat ottaa oman aikasi takaisin, vahvistaa keskittymistäsi ja löytää enemmän tasapainoa työn ja muun elämän välille. Ihanaa, että olet täällä. Lähdetään yhdessä matkalle kohti lempeämpää arkea. Moikka moi! Ja oikein lämpimästi tervetuloa podcastin toisen kauden ensimmäisen jakson pariin. Tämä kausi on erityisesti sulle, joka tunnet olevasi vähän hukassa itses kanssa. Ehkä sun lapset on jo vähän isompia ja sun työ ei ehkä vaadi enää niin paljon tai jotain muuta merkittävää on tapahtunut, joka on vapauttanut sun aikaa, mutta silti sun mieli käy ylikierroksilla tai sun olo on tyhjä. Puhutaan tänään siitä, miten vuosien suorittaminen vaikuttaa meihin ja miten siitä voi lempeästi myös lähteä irti. Ihana siis olla taas täällä. Tuo parin viikon tauko oli tarpeellinen. Oli ihana pysähtyä jotenkin myös tämän podcastin äärelle ilman podcastin tekemistä. Eli jotenkin niin kuin antaa itselle vähän sitä tilaa, että mistä mä haluan puhua, mitä asioita mä haluan tähän tuoda. Ja millä kulmalla lähteä vähän niin kuin uuteen kauteen. Ja mä oon iloinen, että mulle kirkastuu jotenkin se, että minkä asioiden äärellä mä haluan olla nyt. Ja minkä asioiden mä uskon, että ne myös auttaa teitä. Ja edelleen muistetaan myös aihetoiveita saa laittaa tulemaan, joten laita ihmeessä sähköpostiin, kuvauksesta löydät sähköpostiosoitteen, mihin voit laittaa, tai sitten esimerkiksi ihan IG-viestien kautta voit laittaa toiveita tulemaan jaksojen suhteen. No miksi sitten suorittaminen jää päälle, vaikka elämässä tulisi rauhoittumista, tapahtuisi sitä, että elämän tahti ikään kuin ulkoapäin rauhoittuu. Moni kertoo, että nyt kun vihdoin olisi aikaa itselle, niin ei osaakaan levätä. Me kaikki tunnistetaan myös varmasti tämä lausahdus, että kun jää eläkkeelle, niin sittenhän ne kiireet vasta alkaa. Ja tämä sama on vähän niin kuin myös muunlaisissa tilanteissa voi tulla todeksi. Eli vaikka ne lapset kasvaa, ne pystyy itse huolehtimaan itsestään enemmän, kulkea harrastuksiin, sun ei tarvitse olla koko ajan huolehtimassa kaikista näistä arjen asioista. Niin siitä huolimatta, kun sun aikaa vapautuu, niin sä et osaakaan hyödyntää sitä, sä et osaa nauttia siitä, sä et osaakaan käyttää sitä aikaa, vaan sä edelleen meet siinä kiireen kierteessä ja jatkuvassa rasituksessa. Eli moni nainen kokee tällaisessa elämänvaiheessa semmoista ristiriitaa. Eli kun se arki jollain tavalla rauhoittuu, vapautuu aikaa, olisi myös mahdollisuus huolehtia paremmin ja syvemmin itsestä, pysähtyä itsensä äärelle, niin sisäisesti voi alkaa tuntua siltä, että ei niin osaa enää pysähtyä. Mieli laukkaa, keho jatkuvassa valmiustilassa ja lepo ei tunnu ansaitulta. Tämä on myös mielenkiintoinen. Mä tein tästä ihan tässä tällä viikolla, nyt en muista minä päivänä, mutta myös postauksen siitä, että muistatko tavallaan sen, että lepo on perusoikeus. Se ei ole sellainen, mikä pitää ansaita. Ja kannattaa käydä lukemassa. Mä voin linkata sen myös tuohon kuvaukseen, että mistä löydät tämän postauksen. Joo, mutta jos me ollaan niin kuin vuosien ajan, meitä on niin kuin mitattu sillä, että miten paljon me saadaan aikaan siellä töissä ja kotona, ja me itse asetetaan niitä omia niin kuin mittareita myös ja niitä omia niin kuin tasoja, mihin me halutaan pyrkiä äitinä, kumppanina, ystävänä, ihan kaikilla elämäosa-alueilla. Meillä voi olla joku sellainen intohimoinen harrastus, jota me tehdään
vaikka ihan kilpailumielessä tai muuten vaan halutaan kehittyä tosi intohimoisesti jossain, niin ja asetetaan sinnekin niitä tasoja ja tavoitteita, niin suorittamisesta tulee niin kuin identiteetti. Se on suorittajan identiteetti. Se ei ole pelkästään tapa toimia, vaan se on syvemmällä meissä. Se on me, me. Tuliko selväksi? Okei, no hei, mennään eteenpäin. En tiedä, onko tuttu sulle, mutta Brown puhuu riittämättömyyden kulttuurista ja häneltä löytyy myös tosi loistava TED Talk ihan YouTubesta. Se on aiheesta niin kuin tällainen haavoittuvaisuus. Se on tosi puhutteleva puhe, kannattaa käydä ehdottomasti kuuntelemassa. Mutta hän puhuu tästä riittämättömyyden kulttuurista, jossa niin kuin, tavallaan semmoinen niin kuin ensimmäinen ajatus, kun herää, niin ei ole tavallaan se, että niin kuin, mitä mä haluan, vaan aina se tavallaan, että mikä on kesken tai mitä mä en ole tehnyt, mistä mä en ole onnistunut tai en ole nukkunut tarpeeksi, mä en ole tehnyt tarpeeksi, en ole ehtinyt tarpeeksi. Eli tosi sellainen niin kuin, negatiivinenkin tulokulma siihen arkeen, siihen päivään ihan jo heti sillä herätessä. Ja tämä tämmöinen jatkuva riittämättömyyden tunne syntyy nimenomaan sieltä suorittajan identiteetin kautta, jossa me ollaan totuttu rakentamaan meidän arvo sen mukaan, mitä me tuotetaan tai mitä me saadaan aikaan. Ja se ei niin kuin riitä muka, ketä me ollaan. Tai ei sen mukaan, ketä me ollaan. Siis elikkä tämä on niin kuin, että meidän arvo lähtee rakentumaan nimenomaan tekemisen kautta, ei sen meidän itsemme ja sen kautta, keitä me ollaan. Ja tämä on niin kuin yksi tällainen niin kuin, irti päästämisen vaikeuteen vaikuttava asia. Eli silloin, kun sä et osaakaan höllätä, vaikka sulla olisi siihen oikeasti mahdollisuus. Eli kun elämä sitten hiljenee, niin tämä identiteetti jää kyllä päälle. Se on siellä, ellet sä niin kuin lähde sitä tietoisesti oikeasti muuttamaan. Ja tämän niin kuin suorittaja-identiteetin mukana säilyy se levottomuus. Sä tunnet sen sellaisena levottomuutena. Sä et osaakaan olla, pysähtyä, vaikka sulla olisi siihen nyt tilaa, mahdollisuutta, aikaa. Ja myös omaa halua. No sit, miten ne meidän aivot? Eli myöskään ne meidän aivot, se on niinku tärkeää muistaa, että aivot ei osaa niinku palautua automaattisesti. Eli tämmöinen krooninen kiire ja stressi niin kuin, ei vaikuta vain sinne meidän niin kuin mieleen, vaan ne myös muuttaa ja muokkaa meidän aivoja ja meidän hermoston toimintaa. Ja tähän liittyen tällainen tutkija kuin Dan Siegel, kannattaa hänenkin materiaalien käydä ehdottomasti syvemmin tutustumassa, ja hänen mukaan tämmöinen pitkäaikainen kuormitus vaikuttaa niin kuin erityisesti sinne aivojen limbiseen järjestelmään ja stressin säätelyyn, ja tällöin se hermosto jää siihen ylivirityksen tilaan. Ja silloin kun me ollaan siinä ylivirityksen tilassa, niin me ei päästä siitä irti. Vaikka se meidän niin kuin ulkoisissa olosuhteissa tapahtuisi sitä sellaista niin kuin rauhoittumista, tulisi sitä tilaa ja aikaa. Mutta ei, kato aivot, ne on siellä, hermosto, se on siellä. Ne on siellä taistele- ja pakenetilassa ja se niin kuin aktivoituu toistuvasti se tila. Ja sitten taas meidän niin kuin parasympaattinen hermosto, eli se semmoinen levon, lepää, palaudut tila, niin se ei enää aktivoidu helposti ilman tämmöistä niin kuin tietoista tukea. Eli se ei niin kuin tapahdu itsestään, vaan sen eteen joutuu pikkasen tekemään töitä ja ponnistelemaan. Tämä voi näkyä sitten univaikeuksina, se voi näkyä semmoisena keskittymisvaikeutena ja siinä, että se lepo vaan niin kuin tuntuu vieraalta, että sulla on jotenkin vähän niin kuin outo olo, kun sä yrität levätä. Tai että sun on vaan niin kuin vaikea pysähtyä. Tunnistatko sen?
istut sohvalle ja sit sun silmä alkaa hakemaan kodissa niitä, ikkunassa sormenjäljet ja tuolla sitä ja täällä tätä, ja sitten lähdet niinku puuhastelemaan kaikkea, ja näin jää, ja niinku, et pysty rauhoittumaan ja vaan olemaan. Joo, ja eli vaikka se kalenteri nyt sit hiljenis, niin se sun keho ei hiljene sen mukana. Ja se tarvitsee niinku uudelleen opettelua ja ohjausta ja tukea, jotta se palautuminen voi oikeasti ja todellisesti alkaa. Ja myös se, että sä voit alkaa päästää irti siitä suorittajan identiteetistä. No sitten tällainen niinku näkymätön työ jää niin kuin päälle itseen. Ja tämä on nyt niin kuin mielenkiintoinen tulokulma tähän. Kun jotkut tutkimukset osoittaa, että erityisesti naisilla arkeen kuuluu paljon tämmöistä niin kuin näkymätöntä työtä. Se on asioiden muistamista, se on perheen aikataulujen hallintaa, se on huolenpitoa ja se on semmoista niin kuin emotionaalista taakkaa ja tukea, mitä kannetaan. Ja tämä kuormitus ei katoa, vaikka se kalenteri tyhjenisi tai sinne tulisi sitä tilaa, vaan se jatkuu usein automaattisena tämmöisenä ajatus ja myös vähän semmoisena niin kuin huoliajatteluna ja sellaisena huolikierteenä. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen niin kuin asia niin kuin muistaa oikeastaan siinä, että mistä voi olla kyse, kun se rauhoittuminen ei ikään kuin olekaan mahdollista. Sä et pystykään siihen, vaikka sä yrität niin kuin höllätä, kun sun arjessa tulee muutoksia nimenomaan siihen suuntaan, että aikaa alkaisi vapautua sulle itselle. Niin sä oot niin kuin kiinni siinä vanhassa. Sä oot kiinni siinä näkymättömän työn taakoissa, jos näin voisi sanoa. Elikkä vaikka niin kun perheessä olisi niin kun sovittu vaikka niin kun työjaosta ja se olisi niin kun selkeäkin, niin silti semmoinen niin kun vastuu siitä ajattelusta ja ennakoinnista jää usein naisille. Niin. Ja tunnistatko tämän? Ehkä tunnistat. Ja tämä voi jatkua vielä vuosia myös ihan lasten itsenäistymisen jälkeen. Eli on jäänyt se tapa, tottumus, kantaa ja kontrolloida. Ja se on niin kuin sisäistetty niin syvälle, että siitä voi olla tosi vaikea päästä eroon. Ja sen eteen tarvii tehdä vähän työskentelyä, että siitä pääsisi eroon. Ja voisi alkaa hölläämään, kun siihen on vihdoin aikaa ja tilaa. No sitten tämmöinen niin kuin lempeyden ja levon tilalla voi olla semmoinen niin kuin syyllisyys. Eli ei oikein osata olla tekemättä mitään, tai aina kun pitäisi levätä, nimenomaan pitäisi levätä, niin alkaa miettiä sitä, että mitä kaikkea vielä pitäisi hoitaa. Eli kaikesta tulee vähän semmoista pitäisi. Että se lepokin nähdään sellaisena pitäisi. Että se ei ole sellainen, että ihanaa, nyt mä saan levätä, mahtavaa, nyt mä oon varannut aikaa itselleni ja omalle levolle ja nyt mä menen vaikka kasvohoitoon tai menen rauhassa luontoon kävelemään tai menen konserttiin ystävän kanssa. Ihana, mulla on tällaista niin kuin, lepoa ja latautumista, vaan sekin on jotenkin semmoinen, että pitää levätä ja pitää latautua. Vaikka se ei pitäisi olla niin, vaan se on nimenomaan sitä itselle antamista ja saamista, että ottaa aikaa sille levolle. Ja ei niin, että sitten koko ajan miettii, että mitä nyt olikaan vielä tehtävänä ja mitä olisi saatava tässä aikaan. Mutta tämä ei ole niinku sattumaa. Tämäkään ei tapahdu niinku vahingossa, vaan tämä on opittua. Tuossa nyt alussa, käytiin läpi niitä, että siellä ollaan ihan siellä identiteettitasolla siellä, että mitä me ollaan opittu ja omaksuttu. Me ollaan kasvettu ympäristössä, jossa levolla ei ole ollut ehkä paljon arvoa, sitä ei ole arvostettu, siitä ei ole puhuttu sillä tavalla, niin että wow, ihanaa, nyt on aika levätä ja nyt niin kuin nautitaan vaikka perheen yhteisestä ajasta ja levätään ja ei suunnitella mitään, vaan lomatkin voi olla sellaista, niin kuin, että ne on voinut olla vaikka sellaista, että se aikataulutetaan ja suunnitellaan hirveän tarkaksi se meneminen ja oleminen.
me ei ole ehkä kasvettu ympäristössä, missä tämmöistä hiljaisuutta niin kuin arvostettaisiin, että sitä pidetään enemmän heikkoutena ja tehokkuus on ollut se kunnia-asia ja se, että mitä pitää. Että sun pitää saada aikaan elämässä asioita, sun pitää saada lomalla aikaan, silloin tehdään asioita itselle, perheelle ja muuten. Eli kaikki menee semmoisen suorittamisen alle. Ja sitten se voi näkyä sellaisena sisäisenä syyllisyytenä, että jos ei teekään mitään, niin sitten on jotenkin huono. Et ei osata niin kuin olla, kun tunnetaan sitä syyllisyyttä. Koetaan itsensä vähän huonoksi, heikoksi ja hölmöksi ihmiseksi, kun ei ollakaan koko ajan tekemässä, suorittamassa ja painamassa niin sanotusti eteenpäin ja tuloksellisesti. No sitten vielä yksi asia, miksi tämmöinen niin kuin suorittaminen voi jäädä päälle, vaikka olisi tilaa ja aikaa vähän höllätä, niin on se, että yhteys omiin tarpeisiin on heikentynyt. Eli kun vuosia elää toisten tarpeiden ehdolla, lasten, työ, puoliso, yhteisö, niin silloin se yhteys sinne omiin tunteisiin ja tarpeisiin voi alkaa hämärtyä. Tulee niin kuin sellainen tapa, että reagoi, on hirveän reaktiivinen, mutta ei tunnista, mitä itse haluaa. Ja tätä voidaan vähän niin kuin ihannoida myös, että ollaan tosi uhrautuvia. Se voi olla myös peräisin sieltä omasta taustasta tai siitä sen yhteisön ja sun ympäristön viesti on tavallaan se, että sä oot niin kuin mahtava tyyppi, kun sä oot noin niin kuin toisille uhrautuva. Ja sitten ollaan niinku tosiaan ehkä vähän niinku reaktiivisia sen suhteen, että miten paljon toisille tosiaan annetaan ja sitten se yhteys sinne itseen ja omiin haluihin niin lähtee heikkenemään. Tällöin voi käydä niin, että se hiljaisuus voi alkaa tuntua sellaisesta ahdistavalta, että tuleeko pysähtyminen, niin me niinku jotenkin niinku ahdistutaan siitä. Me ei ehkä tiedetä, että mitä täältä hiljaisuudesta lähtee ikään kuin nousemaan. Tai mitä se hiljaisuus, semmoinen pysähtyminen tuo, mitä se nostaa esiin minussa. Sieltä tuleekin mun omat niin kuin, kokemukset, mun oma elämä, mun kaikki koettu, mun niin kuin, tarpeet. Onko mulla lupa tuoda niitä tähän pöytään nyt? Eli voi olla vaikea myös tehdä niitä valintoja sen oman hyvinvoinnin perusteella, koska ei ole niin kuin enää semmoista varma siitä, että mikä niin kuin tuntuisi hyvältä. Eli on menettänyt sen niin kuin varmuuden siitä, että mikä tuntuu itsestä hyvältä ja mitä niin kuin itse haluaa. Eli tämä on se kohta, jossa sit voi tapahtua myös sellainen havahtuminen, että hei, että nyt on aika rakentaa se yhteys uudelleen muuhun itseeni. Ja nyt on se hetki, että mun tarvitsee ottaa vähän selvää siitä, että kuka mä oon ja mitä mä oikeasti haluan. Eli tämä voi olla myös tosi tärkeä, tosi havahduttava ja tosi tarpeellinen oivallus. Ja tämä voi olla tosi tärkeä kohta sille muutokselle, että haluaa lähteä tekemään sitä muutosta, haluaa alkaa näkemään myös sen oman jollain tavalla keventyneen elämäntilanteen niin, että hei, mä käytän nyt aikaa itseeni, mä huolehdin itsestäni paremmin ja mä otan selvää siitä, että mitä nousee, mitä mä haluan tehdä, millä asioille mä haluan antaa mun elämässä aikaa, tilaa ja mitä mä haluan. Hei, tää on ihan mahtavaa muuten. No niin. Ootko sä valmis nyt pieneen harjoitukseen, jossa sä pysähdyt itsesi äärelle? Eli nyt kutsun sut pysähtymään hetkeksi ja tehdään yhdessä pieni harjoitus. Sä voit sulkea sun silmät, jos se on nyt sulle tässä hetkessä mahdollista. Ja hengittää kaikessa rauhassa ensin sisään. Ja sitten puhaltaa rauhallisesti suun kautta ulos.
Anna nyt sun huomioon laskeutua sun kehoon. Anna ajatusten tulla ja mennä. Sun ei tarvitse pysähtyä nyt minkään ajatuksen äärelle, vaan kiinnitä huomio sun kehoon. Sä voit huomata, että missä kohtaa sä tunnet jännitystä. Ja kun sä havaitset tällaisen kohdan, missä on jännitystä, niin sä voit antaa sille huomiota. Jos sun hartiat on vaikka vähän jännittyneet, niin sä voit kevyesti vaikka muutaman kerran vähän pyöräyttää niitä hartioita. Jos sun rintakehässä on jäykkyyttä, niin sä voit vaikka laskea käden siihen sun rintakehän päälle ja huomata sen jännittyneen kohdan sun kehossa. Mikä ikinä se onkaan. Ja sen jälkeen sä voit lähteä kiinnittämään huomiota siihen, että missä sun kehossa on tilaa. Mikä sun keho-osa tuntuu oikein hyvältä. Tuntuu, että siellä on tilaa ja siellä ei ole sitä jännitystä. Kiinnitä nyt hetken aikaa huomiota tuohon kohtaan. Ja sitten sä voit kysyä itseltäsi sun mielessä, mitä minä juuri nyt tarvitsen? Mitä minä juuri nyt tarvitsen? Sun ei tarvitse pakottaa mitään vastausta tulemaan tuohon kysymykseen. Mutta sä voit antaa tämän rauhoittavan hetken hiljaa nostaa vastauksia, tuoda niitä vastauksia sun eteen. Sitten sä voit kysyä myös itseltäsi, että mitä minussa on ollut pitkään odottamassa huomiota? Mitä minussa on ollut pitkään odottamassa huomiota? Ja taas, kaikessa rauhassa. Anna hiljaisuuden tuoda tuo vastaus tai vastauksia. Tai anna vain hiljaisuuden tuoda hetken rauhaa sun mieleen ja kehoon. Hengitä vielä muutaman kerran. Kaikessa rauhassa sisään ja ulos. Omassa lempeässä tahdissa, pakottamatta ja puskematta. Ja kun sä olet valmis, sä voit avata sun silmät. Voit liikuttaa sun kehoa, pyörittää sun hartiat, jos se tuntuu hyvältä, tai sun sormia, varpaita. Ja nyt sä voit muistaa, että tämä pieni hetki voi olla alku jollekin suuremmalle. Tämä ihan pieni hetki voi olla se hetki, jolloin sä edes pieneksi hetkeksi palauduit sinne itsesi äärelle. Ja kun sä muistat toistaa, kun sä muistat tehdä tämän tyyppisiä pieniä harjoituksia siellä arjessa, niin se sun itsesi äärelle palautuminen kyllä aina helpottuu. Nyt tämän pienen harjoituksen ja rauhoittavan hetken jälkeen itsellekin laskeutui sellainen tosi rauhallinen tunnelma, vaikka en tietenkään pystynyt harjoitusta ihan samalla tavalla tekemään itse. Mutta ehkä sä huomaat, että tämän jakson jälkeen, tai ehkä tämä jakso herätti sut huomaamaan, että sä oot ollut pitkään niin kuin aina muiden puolella, joka on myös hieno asia. Mutta nyt sun on aika myös kysyä itseltäsi ja pysähtyä sen äärelle, että mitä minä tarvitsen. Ja jos sä haluat tutkia
tätä asiaa lisää turvallisesti ja lempeästi, niin mä kutsun sut lämpimästi maksuttomaan sparraushetkeen, jossa voidaan yhdessä katsoa, missä kohtaa elämässä sä oot nyt ja mikä voisi olla sulle juuri sopiva ensimmäinen askel kohti sitä tasapainoisempaa, kiireettömämpää, hallitumpaa ja läsnä olevampaa arkea. Laitan tuohon jakson kuvaukseen linkin tuonne ajanvaraukseen, niin sieltä pääset varailemaan myös itsellesi aikaa tähän maksuttomaan ajanhallinnan sparraushetkeen. Lämmin kiitos sulle, että sä olit mukana kuuntelemassa tätä jaksoa. Tänään siis puhuttiin siitä, kuinka helposti se vuosien kiire ja vastuu jättää meihin jäljen ja kuinka vaikea meidän voi olla pysähtyä, vaikka ulkoisesti se elämä rauhoittuisi. Eli tärkeimmät asiat, jotka toivon sun muistavan tästä jaksosta, on se, että kun sun mieli käy ylikierroksilla ja vaikka se arki on rauhoittunut, niin se ei ole merkki heikkoudesta, vaan siitä, että sä oot ollut pitkään selviytymistilassa ja sun on mahdollista päästä ulos tuosta selviytymisen kierteestä. Sä et ole yksin. Moni nainen tässä elämänvaiheessa kokee saman ristiriidan, kaipaa rauhaa ja myös kokee vaikeutta levätä ja pysähtyä. Pysähtyminen ei tapahdu käskystä, mutta sitä voi harjoitella. Eli muista harjoitella pysähtymistä. Ja pienikin hetki itsesi äärellä voi olla uuden alun siemen, lähtöpisteen, joku sellainen ponnahduslauta. Jos sä haluat jutella tosiaan suomasta tilanteesta, niin löydät tosiaan vielä ohjeet siitä tuosta alta, kuinka mä voin sua siinä auttaa. Hei, seuraavassa jaksossa tullaan sitten taas uuden aiheen äärelle. Kiitos kun olit kuulolla tai katsomassa ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Oikein ihanaa, rauhoittavaa viikonloppua sulle.